Minecraft jatkuu. Mä oon nyt alkanut vähän sen tässä. Mulla tässä nyt talopuoleksi tehty, kun mä kokeilin viimeksi mennä sinne vuoren päälle. En mennyt. Mä etin tasaisen alueen. Se oli ihan täynnä lunta. Joten nyt me ollaan täällä. Tässä jaksossa me tehdään nyt vaan tää talo. Ja saatetaan tehdä vähän muutakin, kuten nukkua. Lammas menee. Oiks? No pystyn tehdä 2. Tos eva enemmän, jees. Katsotaan, täällä on kaikenlaisia juttuja. Täällä on nyt vaan vähän sen puolet tehdään. Alkaa tulla vähän pimeämpi. Ei tohon. Ja sit nukkuu. Vieläkö? Onks nyt hyvä? Oikeesti. Nyt. Noin. Päästään vähän sen tekemään jutut. No niin. Oikeesti. Puu loppui. Oikeesti. Tää on kaikista huonoin juttu. Puu loppu. Vauvaipa. Laajassa siellä oli. No nyt otetaan sit nää puut vaan. Otetaan vaan puut ja tehdään lisää palikoita. Noin. Toi puu on nyt tyhjä. Tää ei. Tuolla. Vihdoin. Mä kasvataan sit puun. Mä kasvatan puun, koska sit ollaan 1 puu. Otetaan sit tästä, että olisi vähän lisää puita. Tuntainen niin. No ei sit mennään takas. Nyt vähän. Tai miksi mä tein tässä? Joo, lisää. Lisää. 40. Olispa tää hyvä tää 40. Laitetaan puu tohon. Mä teen sit myöhemmin oven. Nyt kokeillaan saada katto pään päälle. Ja se alkaisikin tulla myöskin. Niin ainakin sit on minne mennä. Niin paikka. Vielä tämä on se vimppo. Niin sitten voi tehdä katon. Kasvaispa toi nopeammin. Ei tohon. Noin. Vielä tässä pitäisi tehdä tämä tässä. Kana pois. Älä kato kun mä teen kana. Sä et saa katsoa kun mä teen. Noin. Noin se homma menee.
Vielä vähän edes. Mä en saa katsoa pään päälle. Oikeesti. Vaan tolle. Tää on ihan huono. Okei, siksi aikaa näitä palikoita. Kunnes mä oon saanut puhtaan. Sinä siinä. Ainakin sitten katto pään päälle. Puoliksi. Mut se oikeesti. No tehdään sit taas tää. No ei tohon. No ei tohon. Tohon. Ei tohon. Miksi koko ajan käy tolleen? Sit pitäis täältä. Toi. Noin. Pieni kohta. Itse asiassa alkaa sataa, niin sitten mulla on ainakin paikka. Noin, laitetaan sitten sänky tohon. Noin. Sitten pitäisi saada tää loppukin tehtyä. Mikä toi oli? No ainakin saatiin tää puoliksi. Syödään. Mulla on ainakin syötävää. Mä haluaisin, että sä kasvat. Voisit sä kasvaa. Kai. Mä haluaisin juosta ja hypätä veteen. No sitten tehdään vaan tämä. Näin. Oikeasti. Tää on ihan puoliksi. No laitetaan sit toi tähän. Noin. Nyt on ainakin työ. Eva ei siihen. En mä halua sitä tohon. No laitetaan se sit vaikka se tohon. Niin. Nyt voi tehdä vähän juttuja. Näin, täällä on kaikenlaista. Oikeesti. Sitten täältä saa kaikkea tällaista. Ja täältä löytyy se kaikki. Se on nyt. Tässä on kaikenlaista. Hei lehmä. Joo, tää on vähän liian kovalla. Noin. Nämä voi heittää pois. Veteen. Uppoamaan. Nää saa upota. Eikä. No joku voi jättää ne. Tää on niin hyvä. Lammas. Lammas. Lehmä. Hei, et käykää. Noin. Kiitos. Sisustusvälineestä. Et mee. Kiitos.
vähän pehmennä mun kotiin. Tällä. Tähän. Jee. Täällä ei ole mitään. Tää käyttökin on ihan huono. Tää on ihan huono. Ei tätä se menee. Tää pitää heittää menee. Näin. Mä voin hakea sen kun mä haluun. Vähän sen paloja tästä. Sitä kattoo. Ainakin saadaan ne tekapuolet. Se on hyvä juttu. Tuohon noin YKK. Sitten näin. Noin. Alkaa tulla taas vähän yö. Katsotaan tästä. Saadaan alapuoleksi ainakin. Se on hyvä juttu. Sitten mun pitäisi tehdä valokki tänne. Soihtuja. Mun pitää katsoa. Mä en nyt enää muista miten ne tehdään. Tehdään sit nää vaan. Tää on hyvä. Noin. Ai, sit katsotaan miten ne soihdut tehtiin. Täällä on kauhean pimeä. Ne soihtuu. Oikeesti. Hihi. No ei sit. Tää on pimeä. Paitsi jos tehdään näin. Jos mä teen näin. Niin se laitetaan tohonkin. Noin. Sitten saadaan ainakin 3. Tohon. Ja kiva, että sit tulee eläimet mun luo. Noin. Ja mä saan syötävää. Noin. Vähän sen joka puolelle. Mun pitää vähän sen jokaisen reunaa tehdä näin, että tähän tulee hyvät jutut, hyvät paikat. Oikeesti. Täällä on heppakin. Niin kohta. Tuohon. Noin. Nyt tänne on ainakin saatu näitä ikkunoita. Että tässä on vähän valoisampaa. Ainakin tää on melkein valmis. Otetaan sitten lisää hiekkaa.
Lisää. Kettu. Kettu. Mä niin tykkään näistä ketuista. Saa tulla tänne, niin saa aikanaan. Aha, ei tohon pitänyt laittaa nyt. Vaan eka näihin kohtiin. Vähän tulee pimeä talo. Oikeesti. Loppu. Siis lisää vaan. No niin. Tästä noin palot. No niin, näillä 23 pitäisi saada ainakin tosi paljon. Bää. Hei. Vielä vähän niin on saatu koko talon. Tää on pimeä kyllä eikä kauhean mitään. Mut silti hyvä. No miten sitten ovi? Ovi. Alkaa. Sitten vaan haetaan puuta. Jee. Kettu. Mitä sä kettu täällä teet? Mitä sulla suus? Okei. Me tuli vaan hakkaa puuta, et saan... Noin. Tälleen vaan. Ja sit takas. Oho. Pitää tehdä sit niinku palikoita, että mä saan tehty ove. Ovi. Jes. Vaan yksi. Tarvitaan. Noin. Nyt ei kukaan pääse. Okei, 3 vai? Ja sitten tänne. Saan paloja ainakin talteen. Mä teen nyt näillä tällä. En halua tänne. Vaikka tää on pimeä kyllä. Tosi pimeä. Ei tää kyllä kauhean pimeä oo. Hyvä. Ja tohon tommonen. Tohon. Kana. Noin. Sitten tohon. Okei, ei sit. Ja kaikki. Mitä sähköt? Missä sähkö? Täällä.
Okei. Pelkkää puuta. Joo, mikä on mun lähellä. Hyvä juttu tästä puusta. Vaikka se on niin hieno. Niin kuitenkin. No pakko jotain. Tai puuta. Tää on niin hyvä. Sit vaan lisää. Mä olisin muuten tarvinnut vaan yhden puun. Olisi ollut paljon parempi, jos olisi vaan yhden. No nyt mä tästä ovesta. Nopeampi. Pääsen tekemään vihdoin. Ai niin. Eka. Noin. Siitä. Joo, tehdään 2. Et voi tehdä näin. Noin. Sitten tänne näitä. Aha. Noin. Tänne vaan ruokaa. Pitää saada syötävät sinne. Noin. Yhden sinne ja siemeniä. Noin. Näin. No tässä on sitten talo. Vois vähän sanoa, miksi olet täällä? Mitä haluat? Saisi pallokaloja. Koipit sä siemeniä? Punaista hiekkaa. No. Ei käy. Mä menen kotiin. Tää on ihan... Mä meninkin takaovesta. Noin. Vähän lisää syötävää sinne mun nälköön. Me tarvittiin sinne paljon syötävää. Ei kana, älä karkaa. Noin kiitti. Avusta. Lammas. Näin. Noin. Tänne lisää. Kiva juttu. Eihän. Sisua laitetaan 1 ton. Näin. Mitäs menis tekemään? Heppa. Noin. Nukkuuks toi? Oikeesti. Tyhmä mennä. Minä herätin sen. No niin. Menisikö tänne päin? Anteeksi. Tulisitko tänne näin? Nyt.
minä haluan sinne tänne näin. Menen nyt sinne, minä haluan nyt sinun mennä. Okei, sä oot sit vapaa. No niin. Nyt kun ei ole satulaa, niin sä voit olla vapaa. Syöt sä mua? Syöt. Hyvä. Niin sit sä syö mua tännekin. Hei, ei. Hei. Tässä. No. Täällä on ainakin jotain. Vihdoin talo. Täältä löytyy kaikenlaista. No. No mä taidan tietääkin miten se aita tehdään niin. Teen. Lisää puuta vaan. Mä saatan aitaukseen. Hei. Odota siinä. Eka puut. Tähän näin sitten. Äkkinä aita taisi olla oikeesti. No tästä nopeasti sitten keppi. Noin. Aita ja nyt. Olisiko tämä hyvä? Ota. Siinä. Oh no. Sinne niin. Se on ainakin hepan, kunhan lisää. Mä haluan olla nopea, että mä saan sen hepan. Tää. Noin. Pysy siellä. Tänne päin. Tänne. Hei, tänne. Tulisit nyt. Vai haluatko olla tässä? Selvä se. Ei. Sinne. Ei. Ei. Äkkiä. Ei. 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 Sinä olet minun. Menet sinne. Minä pidän sinut täällä. Olet minun. Pysyt siellä pienessä aitauksessaan. Oh no. Oh. Hyvä juttu. Se oli kyllä vaikeata, mutta sain sinut sinne. Mä isona se aitausta. Laitetaan sää. Ai, ei vaan sää. Näin.
Mä haluan, että se on selkeässä. Tähän sitten vielä, miten tehdään se poetti? Samalla tavalla paitsi. Ja nyt pitäisi saada vielä. Tästä näin. Minä hain. Odota siinä, heippa. Sä et pääse edes pakoon. Mitä sä voit tehdä? Sä pystyt liikkumaan, jota sä odotatkin. Sä pystyt vielä liikkumaan vähän sen, koska mä isonnaan sun aitausta. No niin, nyt voi mennä tonne takas. Sä oot siinä hyvin. Sä oot hyvässä paikassakin. Odota. Nyt mä pystyn tähän. Näin. Näin. No niin. Pääset vähän sen isompaan. Näin. Nyt pystyt liikkua. Näin. Hyvä. Nyt mä saan sut aitaukseen. Omalla tavallaan. No niin. Nyt on ainakin heppakin aitauksessa. Hyvä juttu. Se on nyt selvä. Kohta. Katsotaan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nytten sama juttu kuin äskenkin. No niin. Päästään vähän jatkamaan päivää. Ollaan tonne heppa. No. Mä nyt lopetan tähän. Kiitos, että katsoitte videon. Ja hei hei!